Moikka, mun nimi on Petteri. Tällä videolla puhutaan yhdestä maailman tunnetuimmasta rikollisesta ja sarjamurhaajasta Unabomberista. Unabomber oli oikealta nimeltään Theodore Kaczynski. Kyseessä oli alun perin erittäin arvostettu matemaatikko ja muutenkin todella älykäs ihminen. Tämä seikka tekee Unabomberista hyvin poikkeuksellisen ja mielenkiintoisen henkilön. Unabomber lähetti 18 vuoden aikana yhteensä 16 eri kirjepommia ympäri Yhdysvaltoja ja näiden seurauksena 3 ihmistä kuoli ja 23 haavoittui. Hänen tavoitteenaan oli pysäyttää teknologinen kehitys, mitä hän piti ihmiskunnan tuhona. Tällä videolla käydään läpi Unabomberin elämä aina sieltä lapsuudesta kuolemaan saakka ja pyritään selvittämään sitä, mikä sai tämän miehen ryhtymään tällaisiin aika hirvittäviin tekoihin. Tällä videolla ei paneuduta yksityiskohtaisesti näiden pommitusten yksityiskohtiin tai seurauksiin, vaan keskitytään hyvin paljon siihen, että millainen suhde tällä Unabomberilla oli hänen läheisiin ihmisiinsä. Keskiössä on tietysti Unabomberin suhde hänen veljeensä ja muutenkin perheeseensä. Nämä ihmissuhteet oli nimittäin ratkaisevassa roolissa siinä, kun Unabomber lopulta jäi kiinni ja lopulta sitten myös hänen oikeudenkäynnissään. Toisin sanoen video ei sisällä väkivaltaista kuvitusta tai kuvailua. Liian usein tämän kaltaisilla videoilla keskitytään itse niihin tekoihin eikä siihen, mikä näiden tekojen taustalla on. Jos sua kiinnostaa mielenkiintoisin suomenkielinen tietosisältö, niin laita ehdottomasti mun kanavatilaukseen. Moni on myös tullut juttelemaan, että Tube ei ilmoita kaikista mun uusista videoista, joten jos sulla on tällainen tilanne, niin laita ehdottomasti noin ilmoituskellot päälle. Unabomber eli Theodore Kaczynski syntyi vuonna 1942 Chicagossa puolalais-amerikkalaiseen perheeseen. Tedin isä oli lihakauppias ja äiti kotirouva. Hänellä oli myös nuorempi veli David, joka syntyi vuonna 1949. Ted oli poikkeuksellisen älykäs lapsi, joka menestyi koulussa ja hyppäsi monien luokka-asteiden yli. Hän oli erityisen kiinnostunut matematiikasta ja luonnontieteistä. Jotain perspektiiviä Tedin älykkyyteen antaa se, että kun hänelle tehtiin älykkyysosamäärätesti, niin tulokseksi saatiin 167. Vertailun vuoksi normaalin ihmisen älykkyysosamäärä on jossain siinä 85 ja 115 välillä. Ted oli ujo ja eristäytynyt lapsi, jolla ei ihan hirveästi tai juuri ollenkaan ollut ystäviä. Hän vietti paljon aikaa lukien kirjoja ja leikkien itse rakentamillaan leluilla. Hän ei myöskään ollut siinä mielessä samanlainen kuin ikätoverinsa, eikä hän ollut kiinnostunut esimerkiksi tytöistä tai urheilusta. Tällainen erikoislaatuinen mielenlaatu oli semmoinen tekijä, joka sai monet Tedin ikätoverit ja koulukaverit kiusaan häntä aika paljon. Tedin varhaislapsuutta varjosti myös allerginen reaktio, jonka hän oli saanut 9 kuukauden ikäisenä. Tuolloin hänen kasvonsa oli turvonnut niin pahasti, että hänellä oli todellisia vaikeuksia hengittää. Tämän seurauksena Ted joutui olemaan sairaalassa useiden viikkojen ajan ilman, että hänen vanhempansa pääsivät katsomaan häntä. Tämän uskotaan vaikuttaneen Tedin kykyyn luomaan emotionaalisia suhteita muihin ihmisiin. Jossakin lähteessä mainitaan myös eräs toinen aika traaginen asia, joka liittyy Tedin lapsuuteen. Näiden lähteiden mukaan Ted oli saanut nuorena syntymäpäivälahjakseen hamsterin, josta hän huolehti todella hyvin. Eräänä päivänä hän kuitenkin löysi tämän hamsterin kuolleena häkkinsä pohjalla ja järkyttyi siitä syvästi ja lopulta hautasi tämän hamsterin sinne kotinsa takapihalle. Myöhemmin hän oli sitten saanut tietää, että hänen isänsä oli vahingossa pudottanut tämän häkin ja näin tappanut tämän hamsterin. Tämän tarinan todenmukaisuutta ei kuitenkaan nyt ihan 100% voida vahvistaa, koska tästä ei kerrota läheskään kaikissa lähteissä. Ted pääsi Harvardin yliopistoon 16-vuotiaana vuonna 1958 ja oli yksi nuorimmista opiskelijoista koko yliopiston historiassa. Hän valitsi pääaineekseen matematiikan ja osoitti poikkeuksellista lahjakkuutta selvittäessään monimutkaisia ongelmia. Ted soveltui yliopistoelämään jonkin verran paremmin kuin high schooliin. Yliopistossa hän nimittäin saattoi olla ainakin jollain tasolla kaltaistensa älykköjen seurassa. Tästä huolimatta hän vietti todella paljon aikaa yksin eikä osallistunut mihinkään tämmöisiin perinteisiin opiskelijarientoihin eikä juuri muodostanut ihmissuhteita.
Ted osallistui Harvardissa tämmöiseen tutkimukseen, jossa koehenkilöt laitettiin tämmöiseen erittäin stressaavaan ja nöyryyttävään tilanteeseen. Tutkimusta johti professori Henry Murray, joka oli kiinnostunut ihmisen persoonallisuuden muodostumisesta ja sen muuttumisesta. Murray oli tehnyt töitä myös Yhdysvaltain tiedustelupalvelulla ja osallistunut pahamaineiseen MK-Ultra-projektiin, jossa tutkittiin mielenhallintaa ja erilaisia aivopesutekniikoita. Tutkimus kesti 3 vuotta ja sisälti lukuisia erilaisia haastatteluja ja testejä. Yksi tutkimuksen osa oli niin kutsuttu riitelytesti. Tässä testissä koehenkilöitä haastettiin väitteleen omista arvoistaan ja uskomuksistaan aggressiivisen lakimiehen kanssa. Riitelytestissä koehenkilöitä kuvattiin videokameralla ja heidän ilmeitään ja eleitään sitten analysoitiin. Tässä riitelytestissä näitä koehenkilöitä myös nolattiin näyttämällä heidän tämmöisiä heikkoja argumentteja muille näille keskustelijoille ja tutkijoille. Ted oli erittäin herkkä tälle riitelytestille ja koki sen loukkaavana ja traumatisoivana. Joskus myöhemmin hän on sanonut, että tämä testiin osallistuminen on yksi pahimmista asioista koko hänen elämässään. No, jotkut tutkijat on tietysti myös spekuloineet sillä, että nämä Harvardin kokeet, mihin Ted osallistui, olisi vaikuttanut merkittävästi hänen mielenterveyteensä ja myöhempään radikalisoitumiseensa. Tutkijat on myös huomauttaneet, että Unabomberin manifestissa, joka siis julkaistiin paljon myöhemmin, on samankaltaisia teemoja kuin Murrayn kirjoituksissa, kuten ihmisen luonteen rappeutuminen teknologian vaikutuksesta. Vaikka Ted nauttikin arvostusta yliopistopiireissä, hän ei kuitenkaan soveltunut sinne ja lopulta vuonna 1971 hän otti sieltä niin sanotusti hatkat ja muutti Montanaan tämmöiseen pieneen alkeelliseen itse rakentamansa mökkiin, jossa ei juuri ollut naapureita, ei sähköä eikä juoksevaa vettä. Hän eli yksinkertaista, yksinäistä ja todella eristäytynyttä elämää, johon kuului metsästys, kalastus ja erilainen pihanhoito. Hän ei ollut juuri tekemisissä kenenkään kanssa. Davidin eli hänen veljensä kanssa hän kuitenkin silloin tällöin harrasti kirjeenvaihtoa. Itse asiassa David oli jossain vaiheessa myös halukas muuttaa veljensä Tedin kanssa tonne alkeelliseen mökkiin, mutta Ted halusi niin paljon olla yksin, että edes Davidillä ei ollut tilaa hänen tiluksillaan. Tässä välissä on myös hyvä todeta muutama sana tästä Davidistä. Hän oli veljensä tavoin älykäs ja utelias lapsi, joka oli kiinnostunut esimerkiksi luonnosta ja musiikista. Toisin kuin Ted, hän oli kuitenkin tämmöinen sosiaalinen ja ystävällinen. David, joka oli muutamia vuosia Tedia nuorempi, ihaili isoveljään kovasti. Nuorempana Ted oli myös hyvin tämmöinen ystävällinen ja huolehtivainen Davidia kohtaan. Tää loi Tedin ja Davidin välille tämmöisen tiiviin suhteen, joka oli tavalla tai toisella läsnä näiden miesten loppuelämän ajan. David valmistui lukiosta vuonna 1967 ja pääsi Columbian yliopistoon New Yorkiin, jossa hän opiskeli filosofiaa ja kirjallisuutta ja osallistui opiskelijaliikkeisiin, jotka vastusti Vietnamin sotaa ja rasismia. Hän valmistui Columbiasta vuonna 1970 ja jatkoi opintojaan College of Great Fallsissa Montanassa, jossa hän opiskeli muun muassa buddhalaisuutta ja sanskriittiä. Hän myös työskenteli osa-aikaisena koulun kirjastonhoitajana. Veljensä tavoin myös David oli kyllästynyt akateemiseen elämään ja halusi elää yksinkertaisemmin luonnonläheisyydessä. Hän alkoi kiinnostua ekologiasta ja ympäristön suojelusta ja luki muun muassa Henry David Thoreaun Waldenia. Toi on muuten hyvä ja mielenkiintoinen kirja, joka kannattaa ehdottomasti lukea tai kuunnella. No kun Ted ei huolinut Davidia tiluksilleen, niin David muutti Texasiin tämmöiseen vähän samantapaiseen pieneen mökkiin, jossa hän pystyi elämään ilman modernia teknologiaa lähellä luontoa. Mutta palataan takaisin Tediin, joka oli, jos vielä mahdollista, vielä Davidiakin tyytymättömämpi ympäröivään yhteiskuntaan. Hän piti tätä yhteiskuntaa teollistuneena, materialistisena ja epäinhimillisenä. Ted alkoi näiden erakkovuosien aikana rakentaa tämmöistä omaa filosofiaansa, jossa hän vastusti teknologiaa ja sen vaikutuksia ihmisiin ja luontoon. Hän kirjoitti tuolloin tämmöisiä pitkiä esseitä ja kirjeitä, joissa hän esitti näitä omia näkemyksiään. Tässä vaiheessa hän alkoi suunnitella myös pommituksia sellaisiin kohteisiin, jotka hänen mielestään edusti tätä teknologian pahuutta. Hän rakensi pommit itse käyttäen tämmöisiä kotitekoisia välineitä kuten puuta, siimaa tai vaikkapa nauloja. Hänen ensimmäinen postipomminsa kohdistui mieheen nimeltä Buckley Christ.
Kyseessä oli materiaalitekniikan professori Northwesternin yliopistossa. 25. toukokuuta 1978 paketti, jossa oli tämän Christin palautusosoite, löydettiin pysäköintialueelta Illinoisin yliopiston Chicagon kampukselta. Koska Christ ei itse ollut lähettänyt tätä pakettia, hänen tuli tietysti epäluuloiseksi ja ilmoitti tästä poliisille. Poliisi Terry Marker avasi tämän paketin, jolloin pommi räjähti ja hän sai tuolloin lieviä vammoja. Tämä oli Unabomberin ensimmäinen isku hänen 18-vuotisessa terroristikampanjassa. Seuraavan 18 vuoden aikana Unabomber lähetti yhteensä 16 eri pommia eri puolille Yhdysvaltoja. Näitä pommeja lähetettiin muun muassa yliopistoihin, lentoyhtiöihin ja erilaisiin tietokonefirmoihin. Yhteensä näissä pommituksissa kuoli jo alussa mainittu 3 ihmistä ja 23 haavoittui. Vuosi 1979 oli Unabomberin kannalta merkityksellinen vuosi. Tuolloin hänen pomminsa nimittäin päätyi American Airlinesin lennon 444 rahtitilaan. Tämän Boeing 727 tarkoituksena oli lentää Chicagosta Washingtoniin. Tässä pommissa oli kuitenkin viallinen tämmöinen ajoitusmekanismi ja se ei kunnolla räjähtänyt, mutta sai aikaan sen, että sinne lentokoneen matkustajatilaan tuli ihan hirvittävästi savua ja nämä lentäjät joutuivat tekemään pakkolaskun. No mikä tästä tekee sitten niin merkittävän? No koska kyseessä oli isku lentokoneeseen, niin kyseessä oli heti Yhdysvaltain liittovaltion rikos, joka tarkoitti sitä, että FBI tuli tässä vaiheessa mukaan kuvioihin. Samalla syntyi myös nimi Unabomb, joka tulee sanoista University and Airline Bomber. Unabomberin pommituksia oli todella vaikea jäljittää, sillä hän käytti erilaisia osoitteita ja nimimerkkejä. Hän ei myöskään jättänyt näihin pommeihin sormenjälkiä tai mitään muitakaan DNA-tunnisteita. Yksi merkittävä seikka oli myös se, että hän rakensi nämä pommit itse, eikä käyttänyt esimerkiksi jotain valmiita laukasimia tai mitä nyt yleensäkin näissä on, jotka olisi sitten voitu jäljittää myöhemmin ja sitä kautta oltaisiin sitten päästy Unabomberin jäljille. No totta kai tämmöinen toiminta aiheuttaa todella paljon tämmöistä pelkoa ja paniikkia niin poliisissa kuin muissakin yhdysvaltalaisissa ja ihmiset alkoi pelkään pian sitä, että he ei uskaltanut avata paketteja, joiden sisällöstä he ei ollut ihan täysin varmoja. FBI aloitti todella laajan tutkimuksen Unabomberin kiinni saamiseksi. Tähän operaatioon osallistui yli 150 henkilöä ja kyseessä on edelleen yksi FBI:n kalleimmista operaatioista. Toinen merkittävä vuosi oli vuosi 1985, jolloin Unabomber jätti pommin tämmöisen tietokoneliikkeen parkkipaikalle Sacramentossa. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun hänet nähtiin itse teossa, eli hänestä tehtiin ensimmäinen silminnäkijähavainto. Tämä johti sitten siihen, että tästä epäilystä tehtiin kuva, jossa hänellä oli viikset ja tämmöiset lentäjälasit ja päähän oli vedetty huppu. Tämä piirros levisi tosi paljon mediassa ja monet sai Unabomberista tämmöisen pelottavan ja jollakin tavalla salaperäisen kuvan. Vuonna 1995 Unabomber lähetti tämmöisen todella pitkän kirjoituksensa sanomalehdille ja muille tiedotusvälineille ja tätä kirjoitusta hän kutsui omaksi manifestikseen. Manifestissa hän esitti kritiikkiä yhteiskuntaa, teknologiaa ja ihmistä vastaan ja ilmoitti, että hän jatkaisi näitä pommituksia, jos tätä manifestia ei julkaistaisi. Eli toisin sanoen, jos se julkaistaan, niin pommitukset myös loppuisivat. Tässä manifestissa hän myös selitti näiden pommitusten tarkoitusta ja motiivia. Unabomber sanoi, että hän halusi herättää näillä pommituksilla ihmisten huomion teknologiaa vastaan ja saada ihmiset kapinoimaan. Unabomberin mukaan teknologia oli myös tuhoamassa luonnon ja luonnonvarat. Hänen mukaansa ainoa tapa oli palata tämmöiseen yksinkertaiseen ja luonnonmukaiseen elämään ilman mitään tämmöistä modernia teknologiaa. Manifestissaan hän nimitti itseään tämmöiseksi vapausrintamaksi, josta hän käytti lyhennettä FC. Hän sanoi, että tämä FC eli Freedom Club oli joukko tai hyvin pieni joukko ihmisiä, joilla oli sama päämäärä, mutta todellisuudessa arvioidaan, että koko ajan Unabomber toimi yksin. Manifestin otsikko oli Teollinen yhteiskunta ja sen tulevaisuus ja kyseessä oli todella massiivinen teos, yli 35 000 sanaa. Se oli hyvin kirjoitettu ja looginen, mutta toisaalta taas hyvin tämmöinen paranoidinen ja nihilistinen. Se sisälsi monia viittauksia historiaan, filosofiaan, sosiologiaan ja psykologiaan.
Manifestissa oli lueteltu lukuisia teknologian aiheuttamia haittoja ja sitten keinoja, millä nämä haitat voitaisiin torjua. FBI ja oikeusministeri teki aikamoisen poikkeuksen, sillä he päätti julkaista tämän manifestin Washington Postissa ja New York Timesissa, ja ajatuksena heillä oli tietysti se, että joku tunnistaisi tämän kirjoitustyylin ja näin he pääsisivät sitten Unabomberin jäljille. Ja totta kai tässä myös taustalla oli varmasti myös se Unabomberin lupaus siitä, että jos tämä teksti julkaistaan, niin pommitukset loppuisivat. No lopulta tämä manifesti oli juuri se käännekohta, joka lopulta johti sitten Unabomberin kiinni jäämiseen. Ja tämä johtui siitä, että hänen se veljensä David oli lukenut sen. Tai itse asiassa Davidin vaimo oli lukenut sen ensin ja verrannut sitä tämä kirjoitustyyliä niihin kirjeisiin, mitä Ted oli joskus aikanaan lähettänyt Davidille. Ja tämän jälkeen hän oli sitten käskenyt tai pyytänyt miestään, että voisiko hänkin lukea tämän manifestin, ja kun David luki sen, niin hän tuli nopeata hyvin varmaksi siitä, että kyseessä oli hänen veljensä Ted. Tai tietysti Davidille hyvin vaikea paikka. Hän oli tässä vaiheessa luopunut jo erakkoelämästään ja palannut normaalin yhteiskunnan piiriin, ja tämä suututti Tedia sitten todella paljon. Tämän seurauksena Ted myös pisti Davidin välit poikki. Jokainen voi nyt miettiä, miten toimisi tämmöisessä tilanteessa. Miten sä toimisit, jos sä saisit kuulla, että sun veli tai sisko, isä tai äiti, vaikka puoliso, olisi tehnyt jonkun tämmöisen vakavan rikoksen? Ilmoittaisitko sä poliisille? No joka tapauksessa David päättyi siihen, että hän ilmoitti näistä havainnoistaan FBI:lle. Samalla hän kuitenkin pyysi, että hänen veljelleen ei tehtäisi mitään pahaa. Hän sanoi, että hän rakasti veljeään ja halusi ainoastaan auttaa häntä. FBI alkoikin tutkia tätä Davidin vihjettä ja löysi lukuisia todisteita siitä, että Ted olisi juuri tämä manifestin kirjoittanut Unabomber. He vertasivat manifestia Unabomberin aiempiin kirjeisiin ja esseisiin ja havaitsivat niissä samanlaisia sanoja, lauseita ja virheitä. FBI myös analysoi näitä Unabomberin käyttämiä materiaaleja näissä pommeissa ja sai selville, että osa näistä materiaalista oli peräisin Montanan alueelta. Lopulta sitten FBI pääsi sinne Unabomberin mökille vuonna 1996 ja siellä sitten suoritettiin pidätys, eikä tässä ollut ollenkaan vastarintaa. Unabomber oli vain todennut, että okei, kyllä mä tiedän, minkä takia te olette täällä. Tästä mökistä sitten löytyi pommeja, aseita, valtava määrä kirjoituksia, yhteensä 40 000 päiväkirjan sivua, josta sitten käy esille, mitä Unabomber oli elämässään ajatellut ja mitä asioita hän oli vastustanut. Lopulta Unabomberia syytettiin 13 pommituksesta, josta 10 hän tunnusti. Häntä uhkasi kuoleman tuomio, mutta lopulta hän pääsi tämmöiseen sopimukseen elinkautisesta vankeusrangaistuksesta ilman mahdollisuutta päästä ehdonalaiseen vapauteen. Tämä oli myös yksi niistä Davidin ehdoista silloin, kun hän oli mennyt puhumaan sinne FBI:lle. Asianajat yritti vedota kovasti Tedin mielenterveyteen ja kertoi, että hän sairasti paranoiaa skitsofreniaa. He sanoi, että kyseessä oli sairas mies, joka tarvitsi hoitoa eikä vankeusrangaistusta. Unabomber kuitenkin kiisti olevansa hullu ja sanoi, että hänen filosofiansa oli järkevä ja oikeutettu. Hän sanoi taistellensa ihmiskunnan vapauden ja hyvinvoinnin puolesta teknologioita vastaan. Ted sanoi, että hänen veljensä oli petturi eikä hän antaisi koskaan hänelle anteeksi. Vankilassa ollessaan Ted lähetti Davidille 2 kirjettä, jossa hän ilmaisi sen, kuinka paljon hän häntä inhosi. Hän sanoi, että David oli toiminut FBI:n hyväksi ja tuhonnut sitten hänen elämänsä. David kirjoitti Tedille koko hänen loppuelämänsä ajan, mutta ei näitä 2 kirjettä lukuun ottamatta koskaan saanut mitään vastausta. No Unabomber tuomittiin sitten vuonna 1998 elinkautiseen vankeusrangaistukseen. Hän vietti loppuelämänsä korkean turvallisuuden vankilassa Coloradossa, jossa hän jatkoi näitä kirjoituksiaan. Lopulta Theodore Unabomber Kaczynski kuoli kesäkuun 10. päivänä vuonna 2023. Hän oli kuollessaan 81-vuotias. Kiitos, että katsoit videon. Suuri kiitos mun YouTube-kanavan kanavajäsenille ja Twitch-tilaajille. Me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi.